luontaisestikin aviomies, mutta jos ei ole sanonut aamenta, niin sehän voi olla vaikka postimies. Vitsi, mä olisin varmaan sanonut, että katsotaan ensin minkä näköinen siellä, kenen näköinen tulee, että verrataan postimieheen ja kaikkiin mahdollisiin. Että... Voi rakas. Se vähän niin kuin, nyt se tulee niin täysiä, että se ei niin jarruta yhtään. Mm.